Nyt on lähivapari. Nyt on se meidän paikka. Takis auki! Takis auki! Laita sisään! Et sä oo siellä! Jani Kukkola iskee! Come on! Puikot! Vedä! Ei! Mitä? Hetkinen. Miten toi on rankkari? Miten toi on rankkari? Mitä keksitään? Hänninen. Pikku forehand. Backhand. Forehand. Backhand. Ja laittaa sisään. Terveemmillä käsillä se tulee sieltä. Hyi olkoon. Hyi olkoon mikä maali. On likainen. On likainen. Kantti. Siis kattokaa, mä alan oppia. Tohon vaan pallo kämmenelle, pikku kierto ja sit tonne taka-alakulma. Tolleen mä tekisin oikeessa elämässä.